Tänään vedetään porukan kanssa selkä-hauispäivä. Tänään taas vaihteeksi vähän hankalampi aamu. Niin vedetään toi PVA tuohon alle. Vedän vaan puoli scoopia, koska tossa on tosiaan 300 milligrammaa kofeiiniä. Kun vetää koko systeemin, niin se on vähän liikaa. Ja sitten PVA lisäksi vedetään aina hunajaa. No niin, nyt alettaisiin olla valmiin treeniin. Eli tässä selkätreenissä tulee olemaan 3 harjoitusta ja ensimmäisenä liikkeenä tehtiin tuettu soutu. Sitten seuraavana liikkeenä tehtiin ylätalja leveällä tangolla ja sitten viimeisenä liikkeenä tehtiin vielä toi kapea soutu laitteessa. Sitten hauikselle tehtiin 2 erilaista liikettä, eli tehtiin toi incline hauiskääntö ja sitten tehtiin vielä noi hämmärit sen jälkeen. Kiitos, että katsoit videon ja nähdään ensi videon parissa. Morjes!